lailla, että me otetaan nyt seuraavaksi 5 minuuttia ja laitetaan sen 5 minuutin sisälle meidän semmosia lempibiisien osia, mistä me tykätään tosi paljon. Ja toivotaan, että tekin tykkäätte niistä. Ja katsotaan, miten se menee. Ei me oikeastaan tiedetä mitään muuta kuin, että miten se alkaa. Annas mennä, koppimoppi. Aloitetaan tämmöisellä biisillä, kun eläinten on kylmahti, ja se menee tällä lailla. Nostetaan kaikki ne kädet ylös. Hyvä. Minä tarvitaan, minä haluan. Minä lasketaan me 4. Sen jälkeen tarvitaan yhdessä kaikkeuteen vuodesta. Thank you.
paljon. Oliko tuossa teidän mielestä hyviä biisejä? Hyvä.